Tervetuloa meidän takkahuoneeseen. Tämä siis tila, missä nyt seistään, on yksi ehkä kaikkein epämukavin tila tässä meidän koko talossa. Tällä videolla te pääsette näkemään, että miten tämä huone kokee täydellisen muodon muutoksen. Me tullaan kasaamaan asioita, tekemään itse asioita, rakentamaan, maalaamaan. Kaikki tässä ja yhdellä videolla. Tervetuloa mukaan. Yes. Mä oon itse semmoinen käytännöllinen sisustaja, että mä oikeastaan mietin siitä lähtökohdasta aina sisustusta, että miten saadaan kaikki toimimaan, että miten me saadaan kaikki tavarat, mitä halutaan, että huoneissa on, niin silleen siististi ja piiloon. Mä itse vihaan tämmöisiä tavaravuoria, tavarakasoja, että kaikki on näkyvillä. Lisäksi meidän sisustuksessa käytetään tosi paljon kierrätettyjä juttuja. Me käytetään tosi paljon roskalavaryhmiä ja kirppareita, mistä hankitaan tavaroita, mitä tarvitaan. Että harvoin ostetaan mitään uutena. Silloin oikeastaan ostetaan, jos ei löydy just sellaista, mitä etsitään, niin käytettynä. Talvitakki on varmaan isoinen. Niin, varmaan on vähän pidempi. Voisiko se sitten vähän tarkempi? Vihdoin päästy kivoimpaan vaiheeseen mun mielestä tässä vaatekaappioperaatiossa, eli me tullaan nyt täyttämään nämä vaatekaapit. Vasemmalla on Tomaksen vaatekaappi ja oikealla on mun vaatekaappi, ja nämä on siis meidän ulkovaatteille. Ja sitten tuonne ylähyllyille luultavasti tulee pelejä ja toiseen ehkä tulee sitten liinavaatteita tai pyyhkeitä tai jotain. Katsotaan mitä kaikkea tänne mahtuu, mutta tavoitteena olisi saada tämä koko iso valtava vaatekasa ja tavarakasa piiloon tuonne kaapin sisään. Eli jos tämä kaapin ovi aukeaa ja jää tohon, suurin piirtein, niin noin vetolaatikot ei ikinä tuu tuolta ulos. Mitä? Seuraavaksi meillä on vuorossa verhojen laittaminen. Ja me tehdään nyt vähän tämmönen modattu systeemi meidän verhotankoon, koska toi kaapin ovi tuleekin nyt ton verhotangon eteen, niin me ei pystytä laittamaan semmoista perinteistä ratkaisua, vaan me kokeillaan semmoista, että se verhotanko jatkuukin tuolta suunnassa vähän pidemmälle, että saatais ehkä ne molemmat verhot jopa vaan tolle toiselle puolelle ikkunaan. Kuulostaako se ihan oudolta? Ei ole kyllä kellään se. Varmaan ihan siistäkin. No joka tapauksessa me joudutaan lyhentää, miten tää nyt ikinä tahotaan tähän laittaa, niin me joudutaan lyhentää vähän tätä tankoa, kun tää on liian pitkä, ja sitten me halutaan petsaa tää valkoiseksi tai laittaa siihen semmoinen kevyt sävytys. Tää tulee. Onhan tää mun vetipolla. No nyt ei tarvitse vielä. Mikä tää on? Mikä tää? Saadaan pois tämmöset vanhat maalijanat täältä. Koitetaan tälle kovaa hioa niitä. Täällä samalla öljypetsillä me ollaan petsattu tää meidän unelmien ruokapöytä ja tää on nyt vähän niinku siitä jäänyt. Me käytetään tää hyödyksi nyt sitten tässä. Ja tää aiotaan levittää nyt tämmösillä vanhoilla kestovaippaimuilla. Ja voit ottaa tosta kiinni. Tuossa on sitä maalia tossa kulmassa. Ja otat siitä kiinni. Ja sitten töpötellään. Kato. Pyyhitään se tälleen tähän tuolta kanssa. No, mitä se islamma piirret sinne? Minä pilaan meille kaikille teokse. Ai, sieltä teet taidetta. Ja taidetta meille kaikille. Kuka on
Who wants to play hide and seek? Onko suora? Suunnilleen. No, eli... Ehkä vähän alemmas. Vähän alemmas. Tätä ei kumikaan roskiin ole viittinyt heittää, kun tää on niin magee. Tää on hyödyntämätön pöytälevy, mikä me ollaan joskus Titan kanssa tehty, mutta ei ole ikinä saanut jalkoja, ja tää on vaan seissyt varastossa ilman mitään käyttötarkoitusta. Niin nyt me tehdään näistä tämmöset pienet sohvapöytälevyt. Käytetään tällaista sapluunaa. Laitetaan tää tähän. Suurin piirtein keskelle. Ei ole niin tarkkaa. Sitten sanoo, että on tarkkaa. Tällaisen voi siis kuka tahansa tehdä itse. Että jos on joku hieno tämmöinen puumateriaali, mille ei ole mitään käyttötarkoitusta, ja miettii, että vitsi, tosta voisi tehdä jotain, niin tää on hyvä tapa ottaa semmoiset niinku käyttämättömät puutavarat uuteen käyttöön. Uusiokäyttöön. Vai miksi sitä sanotaan? Kato. Kato, kun on niinku terveen näköinen hieno puu. Vähänkö hieno? Noniin, nyt tää on leikattu ja hiottu, mutta eihän tää pysy kasassa enää. Mä ajattelin, että ehkä tämmöset vois olla hyviä, tämmösiä puisia tappeja, 3 kappaletta. Niin sitten tää pysyis kasassa. Ai niin, mut kuinka syvää reikää mä tässä niinku lähes tekee? No ei yhtään syvempää. Mä vedän ihan samaa kohtiin. Nyt noi muut reijät. Nyt mä petsaan tän ja laitan tähän lakan, että tästä tulisi semmoinen likaa hylkivä pinta. Tää on spriipohjasta ainetta, eli tää haisee semmoiselle tussille. Se meinaa sitä, että se haihtuu ilmaa tosi nopeasti. Nyt se on lyhennetty. Yes. Ei ehkä mikään kaunein niin kuin jälki tältä puolelta, mutta ei se nyt ihan hirveästi sieltä näy. Projekti jatkuu sillä, että me kannetaan nyt kaikki turha tästä huoneesta pois. Tyhjennetään nämä tyhjentyneet naulakot sun muut kummalliset kalusteet, viedään ne varastoon, kaikki mitä ei tarvita, ja sitten aletaan tuomaan huonekalui ja meidän sisustusta tänne tilalle. Odotan innolla, että saadaan tää valmiiksi. Tätä ei ole siivottu kyllä niinku pitkään aikaan. Viimeksi ehkä 3 vuotta sitten. Miten tää onkin jäänyt niinku täältä siivoon? Onks tää molemmat perään? Meillä oli tässä alun perin ongelmana, että tämä verhotanko ei meinannut mahtua tänne ylös, koska se kaappi aukesi sen päälle. Et kun se kaappi oli ihan seinässä kiinni, niin se verhotanko ei millään mahtunut ole siinä. Niin me päädyttiin eka kokeilemaan verhotankoa, että laitetaan se hullusti silleen, että se on vaan tuolla puolella, että pidetään niitä verhoja tuolla oikealla, mutta se ei oikein toiminut. Niin sitten me päätettiin, että otetaan tätä kaappia sitten kuitenkin vähän vasemmalle, että jää tänne
tämmönen sopiva väli. Ja täällä me säilytetään nyt meidän pyykkitelineitä. Siis niin loistava piilopaikka näille, mitkä on täällä kulkenut saunassa ja ihan missä tahansa pitkin taloa näkyvillä. Ja nyt näillä on oma tämmönen säilytyspaikka täällä. Ja kun me siirrettiin tuot kaappiin, niin nyt tää verhotanko mahtuu olemaan myös tällä puolella. Eli saatiin se keskelle ikkunaa laitettua. Niin tää on aika hyvä. Tykkään. Me poistetaan tästä teipit tästä kaapista. Nää siis ei ole tämmöset kiiltävät oikeasti, vaan täältä tulee vähän erinäköinen kaappi. Mä olin ajatellut, että tähän takkatilaan tulisi tämmönen iso, punainen, tosi paksu matto. Mutta jotenkin tää on ehkä vähän talvinen nyt tällä hetkellä, kun on kesä tulossa. Niin mä luulen, että tähän haluaisi nyt tälleen kesällä jonkun kevyemmän. Tää voisi olla talvel tässä. Mutta tää voisi näyttää paremmalta nyt kesällä. Vai voisiko se olla täällä? Kuin näiden kaappien suuntaisesti. Nämä tuolit oli meillä ennen olohuoneessa, mutta sitten kun me ostettiin olohuoneeseen semmonen keltainen loikoilunojatuoli, niin nämä jäi vähän niin kuin ylimääräiseksi. Ja mun mielestä nämä niin kuin tyyliltään sopii ihan sikahyvin tähän takkahuoneeseen. Ja nämä on tässä takan eessä ollutkin. Nämä on siis kirpparilöytö, nämä maksoi 150€ per tuoli. Ja näiden arvo on sika paljon enemmän. Et tosi tuuri kävi, kun löydettiin nämä. Niin mä ajattelin, että nämä tulisi jatkossakin olemaan tässä takan edustalla, että me voidaan tässä istuskella ja katsella takkatulta. Tältä näyttää tämä meidän vanha tämmöinen halpis tarjotinpöytä. Tässä lähtee siis tämä tarjotinosuus irti. Ja nämä pöydän jalat me nyt aiotaan hyödyntää ja käyttää uudestaan. Ja sitä varten me tehtiin toi pöytälevy tähän. Saadaan tästä niinku hetkessä semmoinen arvokkaamman ja hienomman näköinen. Me tee se itse ratkaisu. Eli tämä pöytälevy tulee tähän päälle. Mitä mieltä ootte? Tämä näyttää mun mielestä ihan sikahienolta. Ja niin nopeasti saatiin tämä tehtyä. Kyllä se ehkä olisi tässä se paras paikka, niin sitten me saadaan hyödynnettyä, että molemmat täällä istuvat saa sitten laittaa sen limusa siihen. Nämä on ollut meillä käytössä olohuoneessa. Nämä on siis tämmöiset jakkarat tai tämmöiset jalkarahit tai istumapenkit. Mutta nämä olisi jonnekin tänne tarkoitus tulla, että Islalle ja Astalle on sitten kans istumapaikat täällä. Tai sitten, että kun ollaan kahdestaan, niin sitten me voidaan pitää jalkoja tässä. Tää on mun tän hetkelle pari kaappi, tai mikä taso tää nyt onkaan. Siis kirppariryhmästä pongasin tän. Tää makso, ette ikin usko minkä hintainen tää oli. Tai just tämmönen, mitä Helsingin sisustusliikkeissä myyvää jollain tonnilla tai 2 tonnilla. Niin tää maksoi 15€. Mä olin valmis maksaa 150€ tai ehkä olisin maksaa vähän enemmänkin. Ja mä olin silleen, mietin, että oliko tää nyt varmasti 15€, kun mä maksoin tän. Ja sit se myyjä oli silleen, että joo, 15. Mä pyysin mun äitiä tuomaan Plantagenista meille pari tämmöstä kasvia. Ja tää on nyt toinen. Mä en enää muista, mikä tän nimi oli. Mutta tää, mä ajattelin, että sopisi tänne takkahuoneeseen tosi hyvin. Ja tämän paikka olisi ehkä jossakin täällä. Voiko se näyttää pieneltä täällä? Mä ajattelin, että se olisi paljon isompi. Sitten haluaa tänne vähän enemmän feng shui, niin laitetaan. Kuinka pitkään tässä ovessakaan ei ole ollut mitään kunnollista mattoa? Me katsottiin, että meillä on aika paljon valoa tässä tilassa, kaikki tuossa takan ympärillä. Eli takasta tulee lämmintä valoa, siinä yläpuolella on 3 LEDiä, mutta tässä ei ole mitään valoa täällä nurkassa, niin me ajateltiin, että laitetaan tähän tämmönen luonnonläheinen LED-valo. Että jos täällä olisi tähän, tänne ei ole tarkoitus valaista mitään, vaan luoda sellaista tunnelmaa.
Nyt sai mustekala uuden paikan. Mun mielestä se sopii tosi hyvin tänne, toi kehykset just ja toi sävy, värimaailma. Kun täällä on muutakin vähän tommoista sinistä ja ton väristä. Mä oon niin tyytyväinen tähän lopputulokseen. Tää oli niin jotenkin pitkä ja hidas projekti. Me tehtiin tätä varmaan 2-3 viikkoa yhteensä silleen pikkuhiljaa iltaisin, pikkuhiljaa päiväunien aikaa, että saatiin tää vihdoin ja viimein valmiiksi. Ja tuntuu, että tää meidän koti alkaa tuntua kodilta joka kerta enemmän, kun me saadaan niin kuin aina yksi huone valmiiksi sisustettua. Niin alkaa olla semmoinen kotosa fiilis täällä. Ja tällä hetkellä tää on kyllä mun yksi lempparihuoneita. Laitetaan tähän loppuun vielä tätä kuvitusta, että miltä tämä huone näytti ennen muutosta. Tämä oli ihan kauhea tämmöinen romukasa vaan, tämmöinen varastotila. Ja sitten katsotaan vielä kuvituksena, että miltä tämä huone näyttää nyt, kun tämä on täysin valmis. She got style. Eli tämä on kokonaan, tai lähes kokonaan sisustettu kierrätetyillä huonekaluilla ja kierrätysmateriaaleilla. Toki toi kaappi oli uusi ja kukkaset oli uudet, mutta muuten kaikkea vanhaa ollaan käytetty ja saatu tosi kivan näköinen tästä mun mielestä. Kiitos kun olitte mukana tässä meidän sisustusprojektissa. Nähdään taas ensi videolla. Moikka!